Taiteilijat ja galleristit Mirka Plander, Jari Haanperä, millaista taidetta Suomesta galleria berliiniläisille esittelee? Hyvä. Monipuolista. Kaikenlaista. On liikkuvaa kuvaa, on pysäytettyä kuvaa, on eri tekniikoilla tehtyä kuvaa, on ääntä, on videoa, on kolmiulotteista kuvaa, on elämyksiä. Suomalaista uutta taidetta. Laadukasta tehtävä esittää. 2010-luvun Berliini on noussut isoksi suomalaiseksi taidekaupungiksi. Täällä asuu taiteilijoita, on paljon gallerioita. Millainen suomalaisen taiteen pääpaikka Berliini tällä hetkellä on? Se on sekava. Sekava, mutta varmasti myös antoisa, koska kaikkea on kauheasti. Ja sitten tämä on kuitenkin hintatasoltaan Suomeen verrattuna ihan huomattavankin edullinen, että täällä pystyy niin kuin suomalainen taiteilija hyvästi edelemään ja työskentelemään.